Hyvää päivää. Reudun toiselle puolelle. Tässä taas palataan vähän ruoanlaiton pariin. Ja mulla olisi nyt kaksi poppamiehen karlikkiä ja sauce cream onioni. Ja näistä tehdään hyvää ruokaa. Ja sitten on yksi pussi siipiveikkojen blue cheese dipmixiä. Ja sitten tietenkin vähän ranskan kermaa. Ja ekstran jalapeno hotti. Ihan hyvä. Sitten totta kai macarone, myllyn paras. Tuossa on vähän lisää makaronia. Elikkä nää on noita Temun ostoksia. Nää on hyviä nää kipot. Niin tähän menee joku 2-3 tuommoista pussillista makaronia. Joku kilon verran about. Ja sitten sikanauta, jauheliha, kotimaista. Näistä lähdetään vääntämään vähän hyvää pöperöä. Otetaan tää Pekan paistinpannu. On ollut kyllä hyvä. Hyvä paistinpannu. Levyt päälle. Pistetään vettä kattilaan. Sitten kattilaan kansi päälle, niin kiehahtaa vähän nopeammin toi vesi tuolla. Ja sitten pistetään jauhelihan. Yleensä pistän sen jauhelihan kuumalle pannulle, mut nyt pistettiin kylmälle. Nämä kolme soveltuu kyllä muuhunkin kuin tippaamiseen. Tuommoisia sopivia. Sitten vähän suolaa. Sitten vähän kirnuvoita. Jokainen kehotahdi vähän rasvaa. Nivelet kiittää. Toivottavasti. Voihan olla päähässäkin. Käsittänyt, että tuo mahikarengini on niinku pahempi kuin tää kunnon voi. Se menetelmä, miten se on tehty, siihen on käytetty kaikki happoa ja kaikkea liuottimia. Aika epäterveellistä vissiin.
poihin verrattuna. Poita on kumminkin käytetty tuhansia vuosia vissiin. Voihan mä taas olla väärin. Otetaan vähän vettä tohon noin, ei paljon, vähän vaan. Vai mä joku desin vähän. Sitten ensimmäiseksi pistetään tää blue cheese dip mixi. Lähteepäs hyvä tuoksu. Sitten pistetään tää garlic with herbs. Lähtee tuolta. Nyt lähtee vielä parempi tuoksu. Ui. Sitten pistetään sunscreen onioni. Sinne meni kaikki. Sitten me pistetään ranskan kermaa. Crème française. Toinen. Siinä tulee pikkuhiljaa. Nyt pistetään mietolämpö tuohon ykköselle levyyn. Pistetään tuohon vielä suippopaprika. Ja tosta viilto. Tosta viilto. Noin. Sitten pistetään nämä meidän annokseen. Noin paprikat. Noin. Oikein hyvä tuoksu. Mähän pistän noita jalapenoja vielä tässä vaiheessa. Sinne yksi pussi. Pistetään vähän enemmänkin näitä sitten. Tulee vähän enemmän noita makaroneja. Nyt tehdään muutaman päivän annos tästä näin. Kande hei kokeilla sitten. Tai älkää vielä kokeilla, kun mä annan arvio ensin. Sitten kansi päälle, omaisesti nähnyt. Siellä makaronit poreilee jo hyvin. Alkaa ole valmista. Sinne monen vedet. Sitten kaadetaan tää makaroni joukkoon tää meidän sotku. Tuossakin on vielä lämmin levy, niin annetaan vielä ihan sekunti siinä. Sekunti tässä olla ja ui. Kattokaa. Ja muuten lähtee hyvä tuoksu.
tiedä mistä mulle tuli tää yhtäkkiä päähän. Kaupassa katsoin, pörskule, nyt täytyy tehdä tämmönen. Ei mitään, hei mennään ruokapöytään. Siinä. Vau. Wow. Hyvä tuoksu. Hyvä tuoksu lähtee. No niin. Sitten ei kun maistelemaan. Uhu, oikein hyvä. Oikein hyvä. Ja sit pistetään tätä jalapenoa. Tolle ihan sopiva määrä. Pakko oli maistaa vielä ennen tätä jalapeno-sekoitusta. Todella hyvä ilman jalapenoa, mutta mun mielestä tää tarvii vielä vähän potkua. No niin. Sit jalapenon kanssa. Oikein hyvä. Joo. Mm. Pistäkää hei ihmeessä testiin. Ui, ui. On kyllä maukas. Maukas ja hyvä. Tekee hyvä salin jälkeen tämmönen hyvä ruoka. Jees. Kiva jos katsoit tänne asti, niin pistähän ihmeessä hei ruokatestiin. Todella hyvä näiden kanssa. Näiden mausteiden kanssa ja paprikaa ja vähän jalapeenoa ja tulisuuden voi jättää pois, jos ei tykkää, niin ui. Mut ei mitään hei. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja hyvää päivänjatkoa sinne ruudun toiselle puolelle. Se on moro. Oi, oi.